Mä muistan ala-asteella, kun mä olin aika paljon silleen, niin kuin, sillä tavalla esillä ja tosi innoissani lähdössä mukaan ja heittäytymässä kaikkea. Ja sitten just mun ala-asteen opettaja oli silleen, että kannattaisiko kokeilla nyt Porin teatterinuoriin. Mun vanhemmat oli se, että menen Porin teatterinuoriin, niin kyllä mä jossain kohtaa olin, että hyvä on, mä menen Porin teatterinuoriin. Ja siellä mä sitten huomasin niin kuin oikeasti, että kyllä sitä ei oikein saa sitä semmoista samanlaista fiilistä mistään muualta kuin lavalta. Mä aika pitkään tuossa niin lukion jälkeen olin vähän hukassa niin kuin sen kanssa, että mitä mä teen. Ja mä koitin miettiä, että missä mä olen hyvä. Ja alkuun mä olin silleen, että okei, että englannin kieli, mä opiskelemaan englannin kieltä, mä oon siinä aika taitava. Ikinä en päässyt niin pitkälle asti jotenkin, koska mua ei ehkä loppujen inspiroinut se sitten niin paljon. Ja mä rupesin miettimään, että mikä se uudestaan takaisin saman kysymyksen, missä mä oon hyvä. Sivuutin ihan täysin sen, että mä oon harrastanut teatteria siinä kohtaa 10 vuotta. Mä en osannut ajatella sitä semmoisen, koska se oli niin pitkään ollut osa mun elämääni ja vasta. Sen jälkeen mä ajattelin, että rupesin miettimään jossain kohtaa, että hetkinen, niin, mulla on tästä aika paljon kokemusta, koska mä alkaa tekemään tällä jotain. Yksi, mistä on ehkä joutunut niin kuin jotenkin taistelemaan itsensä yli, on se, että ei ehkä pelkää sille epäonnistumista niin paljon. Ja se just, että tavallaan, että se on niin kuin, populaarikulttuurissa maalattu niin silleen kammottavaksi tilanteeksi, että jos sä lavalla tiput, niin sit sä oot, niin kuin sun elämä on ohi siinä kohtaa, mut kun tosiasiassa se ei ole sitä. Kun se on oppinut tavallaan, että se on itse asiassa aika hyvä asia, se jännittäminen ja sen purkautuminen siinä lavalla, niin se tuo aika silleen mielenkiintoisia tilanteita ja fiiliksiä ja antaa tietyn lisämausteen siihen esitykseen. Myös tällä alalla menestyy semmoinen ihminen, joka niin kuin tavallaan jaksaa yrittää uudestaan ja silleen niin kuin ei ehkä ota vastoinkäymisistä semmoista, että ne on lopullisia, vaan sit laittaa itse yhä uudelleen likoon ja ehkä toivoo sormet ristissä, että jonain päivänä nousee sieltä sit niin kuin tavallaan voittajana niin sanotusti. Tietynlaista toiveikkuutta. Tietynlaista toiveikkuutta ehdottomasti.